Viime keväänä paneuduimme Turun tuomiokapitulissa pohtimaan, miten on viestintämme laita. Näkyykö esimerkiksi somessa kokonainen kapituli, se, joka on ollut kehityksen tiellä jo vuodesta 1276 ja joka tänä päivänä kehittää ja ideoi, tukee ja ohjaa seurakuntiaan saatesanoin Jumalan palvelijain palvelija. Kun viestintämme keskittyy etupassa nykyhetkeen, totesimme, että kuva meistä jää vajaaksi. Eikös tällainen ikä ja historia saisi myös ulospäin näkyä? Suomen vanhin virasto, kyllä siinä voi jo röyhistää rintaansa. Ja pitää ääntäkin. Niinpä perustimme sekä Twitter- että Instagram-tilit Suomen vanhimmalle virastolle. Ajatuksena viestiä ja tiedottaa, mutta myös hieman revitellä ja ottaa ilo irti pitkästä iästämme. Viraston työntuotokset eli kunnioitettavan kollegion päätökset, joista tähän saakka oli tiedotettu arkkihiippakunnan Facebook-sivuilla, ja kaikkien perinteiden mukaisesti tuolla ilmoitusseinällä päätettiin linkittää jatkossa myös Suomen vanhimman viraston Twitteriin. Samoin sovittiin, että Instagramiin postailtaisiin kuvia, joissa saisi kernaasti näkyä myös historiamme, perinteemme ja sekin, mitä niistä on tänä päivänä jäljellä, eikä pahitteeksi olisi, jos viraston touhuille voisi välillä vähän hymyilläkin. Ensimmäiseksi Instagram-kuvaksi postasin hieman äkkilähdöllä, vähän soitellen sotaan lähtien ja vailla erityisempiä odotuksia äitienpäivänä kuvan, jossa kaikkien hiippakuntien äiti onnittelee muita äitejä. Samalla Suomen vanhin virasto alkoi seuraamaan muutamaa tiliä ja klikkailla sydämiä muiden kuville. Jaoin kuvan myös viraston Twitterissä ja arkkihiippakunnan Facebook-tilillä sekä omalla Instagram-tililläni ja Facebook-seinälläni ja jäin odottelemaan, josko kukaan tiliä löytää. Ja löydettiinhän se. Ja huomattiin, että tällainenkin jo noin pitkään kehityksen tiellä ollut virasto on perustanut sometilejä. Jopa kotimaa oli huomannut ensimmäiset päivitykset. Tämän jälkeen tileillä on jaettu kaikenlaista. Historian aarteista on hyvä jakaa ja nykypäivä tarjoaa puitteet ja välineet. On saatu seuraajia ja on syntynyt keskusteluakin. Suomen vanhimman viraston tilejä kehitetään koko ajan ja suunnitelmissa on kaikenlaista. Ehkä jopa jaksoja sarjaan kova laki, jos luoja suo ja lakimiesasessori suvaitsee. Sillä kehityksen tiellä lupaamme olla edelleenkin. Koko Suomen vanhimman viraston viestintätiimi toivottelee hyviä viestintäpäiviä kaikille. Ja vielä lopuksi, jos tässä videossa puhujan ääni hieman värisee tai kuva tärisee, älkää välittäkö, sillä ääntä käyttää ja kameraa pitelee Suomen vanhimman viraston vanhin nainen.